Kari Herman Kenttälä, Tapojärvi, Elijärven kaivos ja ajan kiviauto. Toukokuussa tuli 2 vuotta ja minun poika Henri on ollut täällä töissä jo 5 vuotta. Ja se mulle monta kertaa sanoi, että Eskä, tässä on sinun paikka se, että tykkäät ajaa autolla ja olla mukavassa porukassa töissä. Päivääkään en ole katunut. Teki hyvää lähteä miesten kanssa tekemään töitä, kun naisten kanssa on tehnyt 17 vuotta. Ensinnäkin, että sai auton mahtuun tuohon luolaan, niin sehän oli jo suoritus. Ja just siinä vaiheessa, kun rupeaa tuntuu siltä, että osaa ajaa, niin se lähtee toi peili ensimmäisenä. Se rokottaa saman tien. Ei sitä oikein saa käsitystä ennen kuin sinne istuu kyytiin tuonne hommaan, että kuinka tarkkaa se välillä, että ajetaan reippaasti rajoitusten mukaan, mutta kyllä se on vaan liian ahasta välillä. Aamulla 7 aloitetaan, mennään vuoronvaihtokopille ja otetaan lista kätteen ja katsotaan vähän siitä listasta, että minkälaista ajoa on. Yleensä ajetaan viikosta samaa systeemiä. Tämä on mahtavaa kuin viikko töitä ja viikkovapaata. Mun mielestä jokainen ihminen jaksaa viikko tehdä töitä, kun se tietää, että viikkovapaa on tulossa. Oon tykännyt. Kyllä se antaa vaan vanhalle miehellekin virtaa, noiden juippien kanssa pyöriä. Niitä ahistaa ihan älyttömästi, kun me tuu aamulla töihin ja me viheltelen. Mutta jos on joskus tehnyt vähän tämmöistä raskaampaa erilaista työtä, niin tästä saa nauttia väliin. Viimeisen päällehän tämä on uutta kalustoa, että sehän tekee tästä mielekästä tästä hommasta, että musiikkia voi kuunnella, hytät on hiljaisia. Niin. Kyllä mä oon ajatellut sillä, että ainakin nyt kun tuntuu, yövuorothan mä pelotti kaikkein eniten ja pitkä päivä, kun ikinä tarvitse tehdä sitä. Mutta kun ei ole mikään ongelma, niin kyllä mä oon ajatellut, että jos tässä kunnossa pysyy mitä nyt on ja tällä porukalla saa tehdä töitä, niin niin pitkään kuin vaan saa talossa olla. Kyllä mä oon onnellinen kiviautotuskin. Näkehän sen naamasta.